Tervetuloa Ilta-Sanomien vaaligrilliin. Tänään täällä on vieraana perussuomalaisten presidenttiehdokas Jussi Halla-aho. Tervetuloa. Kiitoksia. Olette nostattanut ehdokkaista eniten 3% kannatusta. Se on nyt 15% ja suunta on ylöspäin. Niin muhitteletteko te ja perussuomalaiset presidentinvaalit tsunamia? No jopa oli taas kysymys. Me pyrimme tekemään mahdollisimman hyvän tuloksen ja uskon, että kun vaalit lähestyvät, niin ihmiset alkavat tietenkin enemmän pohtia tätä ehdokasvalintaansa ja lyödä lukkoon omaa kantaansa, ja tämä näkyy sitten myös kannatusluvuissa. No, missä koette onnistuneenne erittäin hyvin, että kun tämä on lähtenyt nyt kuitenkin nousuun? Minä olen täysin väärä ihminen arvioimaan omia mahdollisia onnistumisiani. Teen kampanjaa niin hyvin kuin osaan, luotan johdonmukaiseen työhön, en niinkään mihinkään kikkoihin tai temppuihin. Ja niin, tällä mennään. Teillä ei kuitenkaan oman taustanne ja puolueenne kantojen vuoksi ole varmaankaan mitään mahdollisuuksia toisella kierroksella voittaa. Tämä käy ilmi kaikista mittauksissa, joissa häviäisitte mahdollisille toisella kierroksella oleville. Niin millainen ongelma tämä on kampanjalle ja miksi teitä sitten kannattaa äänestää, kun asiat näyttävät tältä mittausten valossa? No, se on tietysti vähän erikoinen ajatus, että ehdokkaalla ei ole mitään mahdollisuuksia vaaleissa. Jos pääsen toiselle kierrokselle, niin silloin tilanne on täysin toinen ja äänestäjät joutuvat sitten punnitsemaan sitä, että minkälaisia arvoja ja poliittisia tavoitteita jäljellä olevat kaksi ehdokasta edustavat ja valitsemaan niistä joko paremman tai vähemmän huonon. En usko lainkaan, että asetelmat olisivat niin murskaavia kuin joillakin tahoilla halutaan ajatella. Niin, nämä perustuvat ihan näihin kyselyihin, mitä on tehty, mutta tietenkin on usein myöskin mahdollista, että ne ovat pielessä, eivät ne aina ole oikeassa. Perussuomalaisten riveistä on haastettu hyvin lyhyen ajan sisällä apulaisoikeuskansleri Sheikki Laakso vihjaili potkuilla, elinkeinoministeri puhuu AY-liikkeestä mafiana, Jani Mäkelä kysyi, pitäisikö ulkoministeri Valtosen kaasapolitiikkaa kritisoineiden virkamiesten lähteä kassan kautta saman tien vai vasta myöhemmin. Hyväksyttekö te tällaiset ulostulot? Mikä näissä oli vikana? Tai oliko niissä kaikissa jokin vika vai? Tämä on aika tällaisesta trumpilaisesta pelikirjasta lainattua aika harvinaista sellaisessa tilanteessa, että kannetaan hallitusvastuuta. Mutta haluatko hiukan täsmentää, että mikä näissä kommenteissa oli niin huonoa ja vaarallista, että niihin pitäisi ottaa erikseen kantaa? Useammat ihmiset ajattelevat, että tällainen vihjailu potkuilla virkamiehille tai apulaisoikeuskanslerin haastaminen ovat niin kuin oikeusvaltio rapauttavaa käytöstä. No, tahtoo olla niin, että etenkin tuolla Twitterin vasemmassa laidassa kaikki, mitä perussuomalaiset sanovat, on suoraan Trumpin pelikirjasta tai rapauttaa oikeusvaltiota. On aivan selvää, että oikeusvaltiossa ja sananvapauden vallitessa myös viranomaistoiminta on altista kritiikille, ja siitä on aivan sallittua ja jopa toivottavaa käydä julkisuudessa keskustelua. Voimmehan toisaalta huomata sen, että media hyökkää jatkuvasti kansanvaaleissa valitsemia kansanedustajia, tässä tapauksessa perussuomalaisten kansanedustajia vastaan, ja syyttelee heitä milloin mistäkin. Tätäkin voidaan tavallaan pitää demokratian rapauttamisena, mutta voidaan myös ajatella, että se kuuluu vapaaseen yhteiskuntaan, että päätöksentekijöitä arvostellaan. Eli te hyväksytte nämä ulostulot? Minä en näe näissä mitään ihmeellistä. Ne ovat poliittisia puheenvuoroja, ja kyllä viranomaisia tai viranomaistoimintaa pitää pystyä arvostelemaan. Ja onhan esimerkiksi aika erikoista, että ulkoministeriössä virkamiehet lähtevät ottamaan poliittisia kantoja ja siten haastavat vaaleilla valitun poliittisen johdon määrittämän linjan. Niin, ehkä siinä se on poikkeuksellista, mutta ehkä siinä poikkeuksellista on myöskin se, että kysellään, että pitääkö näiden virkamiesten lähteä kassan kautta ulos. Niin, mutta on mielenkiintoista, että te kiinnitätte huomiota ainoastaan siihen, miten perussuomalainen on kommentoinut näitä virkamiehiä. Sen sijaan te ette uskalla ottaa kantaa näiden virkamiesten toimintaan, jotka haastavat vaaleilla valittua ja
vaaleilla valitun eduskunnan luottamusta nauttivaa ulkoministeriä. Niin se on poikkeuksellista, että näin käy, mutta poikkeuksellista on myöskin se, että puhutaan potkuista. Kyllä, virkamiehet voivat kokea sen myös painostuksena. Tässä on siis kaksi poikkeuksellista asiaa. No voihan ministerikin kokea painostuksena sen, että virkakunta lähettelee tällaisia kirjeitä, mikä ei minun mielestäni varsinaisesti kuulu heidän tehtävän kuvaansa haastaa vaaleilla valitun eduskunnan luottamusta nauttivaa hallitusta ja sen määrittelemää poliittista linjaa. Mutta te kiinnitätte huomiota nyt ainoastaan tähän palautteeseen, koska se tulee perussuomalaisilta. No niin, mutta myöskin on puolueesta haastettu nyt näitä kyselyitä tai on levitetty salaliittoteorioita siitä, että näitä kannatuskyselyitä ei ole tulossa ja myönnän sen on hivenen erikoista, että emme saaneet niiltä, jotka näitä kyselyitä tekevät, niin tähän ennen ennakkoäänestystä, mutta vaikkapa politiikan tutkija Johanna Vuorelma sanoi, että tämä on vaarallinen kehityskulku, että tämä amerikkalainen salaliittojen luominen tulee Suomeen. No Johanna Vuorelmalla ei ole koskaan mitään hyvää sanottavaa perussuomalaisista, joten kun hän avaa suunsa, niin sen tietää jo etukäteen, mitä sieltä tulee. Mutta tämä on mielenkiintoista, että monissa pääkirjoituksissa ja kolumneissa media on itse ihmetellyt sitä, että miksi Yle jättää yhden perinteisen gallupin väliin, eli tammikuun alun gallupin. Mutta sitten kun perussuomalaiset ihmettelevät samaa asiaa, niin se on salaliittoteorian lietsomista. Että ikään kuin ollaan nyt ihmetelty väärällä tavalla. Kaikki muut saavat ihmetellä tätä asiaa, paitsi perussuomalaiset. Niin me muuten ehkä ihmettele sitä, että olisi sellainen salaliitto, että niitä jemmattaisiin sen takia, että yritettäisiin piilotella sitä, että olette kannatusnosteessa. No, tämä taitaa olla se perussuomalaisten salaliiton ajatus. Kenen välinen se salaliitto sitten olisi? No, että media ei haluaisi julkaista niitä galluppeja sen takia. No, olenko minä sanonut jotain sellaista? No ei, mutta perussuomalaisista on tätä nostettu esiin. No, kuka on tällaista nostanut esiin? No laajaa keskustelua ollut tästä tarkemmin määrittelemättömät perussuomalaiset. Sanotaan nyt vaikka näin. Selvä. Mutta olette eduskunnan puhemies. Yhdysvalloissa presidentti Trump joutui historiallisella tavalla virkarikossyytteeseen ja hänen katsottiin puheillaan yllyttäneen väkijoukkoa vallankaappausyritykseen. Otan tämän esiin siksi, että tämä ei ole ihan leikin asia, mitä sanotaan. Niin hyväksyttekö te silloin tämän Trumpin toiminnan? Ai hyväksynkö vallankaappauksen? Sen, että miten hän puhui silloin omille joukoilleen, jotka sitten yrittivät Kapitolin valtausta. Mitä Trump tarkalleen ottaen sanoi? Miten hän puhui sitten kannattajilleen tässä tilanteessa? Hän puhui siitä, että kannattaa mennä sinne. Niinkö hän sanoi? No, en nyt muista sanatarkasti, miten hän meni, mutta tämä meni aivan Yhdysvalloissa sinne virkarikossyytteeseen asti, jonka sitten republikaanit hänet pelastivat. Ja myös Mitch McConnell on sanonut, joka on republikaanin johtaja, että Trump yllytti tässä valtauksessa. No siellä on tietenkin oikeuslaitos ja Yhdysvallat on oikeusvaltio ja siellä tutkitaan tällaiset asiat. Se mitä tapahtui Kapitolilla vaalien jälkeen oli tietysti täysin sietämätöntä, mutta olisi aika hölmöä ajatella, että siihen sisältyy jokin todellinen vallankaappauksen vaara. Jos joku rähinäjoukko saa valloitettua Kapitolin, niin ei siitä seuraa se, että Yhdysvalloissa on tapahtunut vallankaappaus. Sekin on hiukan lapsellista ajattelua. Mutta eikö kuitenkin poliittisilla toimijoilla, eduskunnan puhemiehellä tai yhtä hyvin Yhdysvaltain presidentillä ole vastuu siitä, mitä he puhuvat tai sanovat? Totta kai heillä on vastuu, kaikilla on vastuu siitä, mitä he puhuvat, mutta tarkoitatko nyt, että minä olen esimerkiksi en tarkoita teitä vaan valtaamaan eduskuntatalon? En tarkoita sitä laisinkaan, mutta perään tätä vastuuta siitä, mitä puhutaan ja sanotaan. Kyllä, mutta mikä tämä yhtymäkohta nyt on Kapitolin valtauksen, Trumpin puheiden ja minun välilläni? Se, että pitääkö poliittisten päättäjien kantaa vastuuta siitä, mitä he sanovat erilaisissa asiayhteyksissä. No eikö meidän kaikkien, eikö mediakin pidä kantaa vastuu omista sanomisistaan?
Kyllä, kaikkien pitää tehdä. Me Aivan. kaikki ovat siis vastuussa omista sanomisistaan. Ehdottomasti. Hyvä. Mainoksessanne elinkeinoministeri Wille Rydman sanoi, että Jussi on aina ollut oikeassa, mutta ette te aina ole olleet oikeassa. Teitte suuren virheen niinkin hiljattain kuin 2019 veitte puolueenne Euroopan parlamenttiin syntyneeseen oikeistopopulistien ja EU-kriittisten edustajien ryhmään nimeltä Identiteetti ja demokratia. Alusta pitäen oli selvää, että ryhmään tulee Venäjän myötäilijöitä, mutta te puskitte sinne sisään. Miten selitätte tämän? No ensinnäkään minä en ole tietenkään käsikirjoittanut meidän vaalimainoksiamme, joten en ota vastuuta siitä, mitä Wille Rydman sanoo tässä mainoksessa, enkä väitä olleeni aina oikeassa. Niillä tiedoilla ja siinä tilanteessa mielestäni ID-ryhmään liittyminen ei ollut virhe. Ymmärsimme sen, että me olemme monien ryhmään kuuluneiden puolueiden kanssa täysin eri linjalla Venäjään liittyen, mutta maahanmuuttoon liittyvät kysymykset painoivat siinä kohdassa enemmän vaakakupissa. Halusimme päästä mahdollisimman suureen ryhmään, voidaksemme vaikuttaa niihin kysymyksiin, ja teimme tämän kaiken täysin selväksi jo ryhmän perustamisvaiheessa. Mielestäni on aika mielenkiintoista se, että perussuomalaiset ovat ainoa suomalainen puolue, jonka niskaan kaadetaan ikään kuin vastuu eurooppalaisten yhteistyökumppaneiden tekemistä synneistä. Kaikissa Euroopan parlamentin ryhmissä on putinistisia puolueita, niin vasemmiston ryhmissä kuin sosiaalidemokraateissa. Ja itse asiassa Suomen sosiaalidemokraattiset mepit ovat kaikkein johdonmukaisimmin äänestäneet Venäjä-myönteisesti koko tällä nyt päättyvällä kaudella, joten meillä ei toiminnassamme ole mitään hävettävää. Nyt kun tämä tilanne on lauennut, tai Venäjän riskit ovat lauenneet, niin katsoimme, että meidän on mahdotonta tehdä enää yhteistyötä näiden puolueiden kanssa. Sen myönnän, että en pystynyt silloin 2019 realistisesti ennustamaan ja arvioimaan sitä, miten syvällä tässä putinistisessa hulluudessa monet silloiset yhteistyökumppanimme olivat. Mutta ei tämä poista sitä, että maahanmuuttoon liittyen meillä oli ja on yhteisiä tavoitteita näiden puolueiden kanssa. Eli maahanmuuttokysymykset ajoivat tässä tämän venäjämielisten kanssa samassa seurassa olevien ylitte. Perussuomalaiset ei ole tässä ryhmässä toimiessaan joutuneet tekemään ensimmäistäkään kompromissia suhtautumisessa Venäjään. Olemme täysin johdonmukaisesti äänestäneet kaikkien Venäjän vastaisten pakotteiden, kaikkien Venäjään kohdistuvien julkilausumien puolesta, toisin kuin vaikkapa sosiaalidemokraatit, joille harvemmin huomautellaan tästä asiasta. No, hallitus leikkaa kehitysyhteistyöstä rankasti tässä erittäin epävakaassa maailmanajassa. Esimerkiksi Afganistanin, Kenian, Mosambikin, Myanmarin maaohjelmat lakkautetaan. Kellekään ei ole salaisuus, että perussuomalaiset haluavat puuttua kehitysapuun. Jussi Halla-aho, miten nämä leikkaukset ovat perusteltavissa, kun uusikin presidentti joutuu käymään taistelua sieluista siinä, kuka kenenkin leiriin kuuluu? Siis tarkoitan nyt tätä lännen ja autoritääristen johtajien leirien muodostumista maailmaan. No, tässä on kaksi näkökulmaa. Ensinnäkin kehitysapu ja ulkomaille lapioitava lahjaraha ei kuulu Suomen valtion ydintoimintoihin. Ja jos ihmisille tärkeistä palveluista leikataan, ihmiset eivät saa tarvitsemia terveydenhoitopalveluja tai muita palveluja Suomessa, niin on aika kummallista, jos ulkomaille lapioitavaan veronmaksajan rahaan ei kajottaisi millään tavalla. Totta kai sieltä pitää leikata ja sieltä pitää leikata ensimmäisenä. Mitä taas tulee sitten taisteluun sieluista, globaalin etelän sieluista, niin niitä on saatu tähänkin asti rahalla ostettua aika heikosti. Afrikkaan on kipattu valtavat määrät sekä suomalaisten että muiden eurooppalaisten veronmaksajien rahaa, ja silti monet Afrikan maat ovat kieltäytyneet osallistumasta esimerkiksi Venäjän vastaisiin pakotteisiin. Ja hallitusohjelmassa on aivan oikein kirjattu se, että Suomi ei anna kehitysapua sellaisille maille, jotka suoraan tai epäsuoraan tukevat Venäjän hyökkäyssotaa Ukrainassa. Tämä on aivan oikea linja. Pekka Haavisto sanoi siis, että nämä leikkaukset heikentävät Suomen ulkopolitiikkaa ja asemaa ja mahdollisuutta vaikuttaa, että kansainvälisissä suhteissa aina joku täyttää tyhjän tilan, niin te ette ole tästä huolissanne.
No, kuten sanottua, ne onnistumiset ovat tähänkin asti olleet aika heikkoja. Suomi on vuosikymmenten ajan lapionut miljardikaupalla suomalaisten veronmaksajien rahaa Afrikkaan, ja mikä on nyt sitten Suomen vaikutusvalta Afrikassa tähän asti. Minä ymmärrän sen, että Pekka Haavistolle ja vihreillä Afrikka tulee ennen Suomea, afrikkalaisten etu tulee ennen suomalaisten etua, mutta tässä on perustavaa laatua oleva arvoero meidän ja vihreiden välillä. No, en tiedä, jaatteko itse sen näkemyksen, että teitä voisi ulkopoliittiselta linjaltanne kutsua haukaksi? Olette aika tiukka Venäjä-kannoissanne ja muutenkin näissä kannoissa. Sekin näyttää aiheuttavan pahaa mieltä joissakuissa ja se on hiukan ihmeellistä. Kyllä meillä varmaan vallitsee tällä hetkellä Suomessa aika yhteinen näkemys siitä, että ei se ole mikään moite tämä, jos on haukka Venäjä on vaarallinen valtio ja tosiasiat täytyy tunnustaa, mutta ei se minusta tee haukkaa. Minulla on aika paljon ymmärrystä Venäjään liittyen opintojen, työn ja harrastuneisuudenkin puolesta ja koen ymmärtäväni jotakin venäläisten ajattelutavoista ja toimintalogiikasta. En liioittele niitä vaaroja, mutta en myöskään vähättele niitä, enkä viitsi harrastaa toiveajattelua Venäjän suhteen. Puhutte Venäjästä saalista ja valtiona, niin kysyisin vielä, että miten sitten teidän mielestänne pitää estää tätä Kiinan ja Venäjän vaikutusvallan kasvamista Afrikassa? Ne ovat ottaneet siellä jalansijaa ihan merkittävästi. No, Kiinan tapauksessa ongelmana on se, että Kiina tarjoaa globaalin etelän maille esimerkin siitä, että ilman demokratiaakin on mahdollista luoda materiaalista hyvinvointia. Venäjähän ei pysty tällä sektorilla kilpailemaan Euroopan kanssa lainkaan. Venäjällä on sitten muita vahvuuksia, lähinnä asevienti ja tällaisten niin sanottujen turvallisuuspalvelujen myyminen afrikkalaisille diktaattoreille. Minun mielestäni on elintärkeää, että me emme toista Kiinan kanssa niitä virheitä, joita teimme Venäjän kanssa, ja että alamme hyvän sään aikana purkaa niitä strategisia riippuvuuksia, joita meillä on Kiinasta, sekä raaka-aineiden tuonnissa että teollisessa tuotannossa. Tämä on myös eurooppalaisen työn kannalta hyvä asia, tämä on ilmastotavoitteiden kannalta hyvä asia, tämä on huoltovarmuuden kannalta hyvä asia, ja tämä on myös omiaan ehkäisemään uusien kriisien ja konfliktien syntymistä maailmassa. Oletteko presidenttiehdokas Alexander Stubbin kanssa samaa mieltä siitä, että Kiina ei voi laittaa samalle pahan akselille Venäjän, Iranin ja Pohjois-Korean kanssa? No, nämä ovat vähän subjektiivisia nimityksiä, tällaiset pahan akselit. Ei minulla ole mitään tarvetta käyttää niitä. Kiinan toimintalogiikka on vähän erilainen kuin Venäjällä. Kiina on niin tiiviisti ja monipuolisesti sidottu maailmantalouteen, että Kiina pyrkii kaikin keinoin välttämään sotilaallisia konflikteja, kun taas Venäjä on avoimen aggressiivinen. Millä aikataululla teidän mielestä pitäisi katkaista näitä suhteita Kiinaan? Siis tarkoittaako se ihan kaupan katkaisemista Kiinaan? Mitä se tarkoittaa? Ei se tarkoita minkään katkaisemista Kiinaan. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitää purkaa riippuvuus Kiinasta. Kyse on siitä, että jos kiinalaiset laskevat, että me olemme riippuvaisia Kiinasta ja että meillä ei ole käytännössä mahdollisuuksia ryhtyä esimerkiksi pakotteisiin Kiinaa vastaan, jos Kiina lähtisi tekemään jotain ei-toivottavaa Aasiassa, niin tämä madaltaa Kiinan kynnystä ryhtyä aggressiivisiin toimiin vaikkapa Taiwania kohtaan. Eli riippuvuuksien purkaminen on rauhantyötä kaikkien muiden hyvien tavoitteiden ohella. Hyvä. Ilta-Sanomien tentissä tiistaina olitte Stubbin kanssa sillä linjalla, muun muassa Stubbin kanssa sillä linjalla, että kaksoiskansalaisuus tulisi poistaa taannehtivastikin Suomen ja Venäjän kansalaisilta. Miten te käytännössä aikoisitte tämän hoitaa ja mitä seurauksia sillä voisi olla? Ei tasavallan presidentti ole mikään lainsäädäntöjohtaja. Meiltä kysyttiin asiaa, minä ilmaisin, mikä on oma poliittinen kantani tähän kysymykseen, ja lainsäätäjän tehtävä, jos se katsoo hyväksi, on tietysti löytää ne lainsäädännölliset keinot, joilla tähän päästään. Voisin ajatella esimerkiksi sellaista, että kaksoiskansalaisella on tietty siirtymäaika, jonka kuluessa hänen tulee vapautua siitä toisesta kansalaisuudestaan, ja ellei hän tätä halua tehdä, niin sitten hän menettää sen siirtymäajan jälkeen Suomen kansalaisuuden. Venäjän kansalaisuudestahan on hirvittävän vaikea päästä irti. Ja sitä en osaa sanoa.
uskoisin kuitenkin, että se on mahdollista. Olisiko tässä mahdollista se, että jos ryhtyisimme tekemään tätä, että Venäjä saisi tästä loistavan propaganda-aseen niin Suomea vastaan, että sorramme venäläisiä ja heidän pitää tulla avustamaan heitä? Epäilemättä, ja tästä näkökulmasta on ollut mielestäni vastuutonta ja hölmöä sallia ylipäätään se, että täällä asuvilla venäläisillä on ollut mahdollisuus kaksoiskansalaisuuteen. Ja että on ylipäätään sallittu laajamittaista maahanmuuttoa Venäjältä, eli maasta, jonka doktriiniin kuuluu omien maanmiesten, niin sanottujen maanmiesten puolustaminen riippumatta siitä, missä he asuvat. Tämä on ollut vuosikausien ajan ongelmien kerjäämistä ja pidän ajan kysymyksenä, milloin Venäjä ottaa entistä väkevämmin nämä ihmiset pelinappulakseen. Kyllähän Venäjällä on vuosikausia levitetty tarinoita siitä, miten täällä otetaan laittomasti huostaan venäläisten lapsia ja eri tavoin sorretaan heitä ja syrjitään heitä. Ja varmaan tämä tulee kiihtymään aina sen mukaan, miten se palvelee Venäjän muita intressejä. No, jos näin käy, niin miten meidän pitää silloin vastata? Niin, Suomi ei tietenkään voi mihinkään painostukseen suostua, mutta ei meidän myöskään pidä lähteä sellaiselle lepyttely- tai myöntyväisyyslinjalle, että jotta venäläiset eivät tekisi sitä ja tätä, niin meidän pitää nyt sitten ryhtyä jotenkin erityisen silkkihansikkain käsittelemään täällä asuvia venäläisiä. Sielläkin on monenlaisia ihmisiä. Osa varmasti ymmärtää sen, minkälainen valtio Venäjästä on tullut, ja he suhtautuvat hyvin kriittisesti nykyisiin vallanpitäjiin Venäjällä. Mutta osa tukee täysin avoimesti Putinia, siis osa myös Suomessa asuvista venäläisistä. Tämä on aika huolestuttavaa, ja samanlaisia ilmiöitä voidaan toki nähdä Baltian maissakin. Otetaan sitten vähän muista teemoista kysymyksiä. Millaisen tiimin te rakentaisitte presidenttinä ympärillenne? Olette sanonut, että kantanne muodostuu lähinnä oman päänne sisässä, eikä teillä ole mitään erityistä rinkiä, jonka kanssa sparrailette. Niin mikä olisi teidän Dream-tiiminne presidenttinä? No en minä ala nimeämään niitä ihmisiä tietenkään, joiden kanssa pallottelen ja ajattelen ääneen ja joiden neuvoa mielelläni kysyn. Arvostan sellaisten ihmisten mielipiteitä ja näkemyksiä, jotka ymmärtävät siitä asiasta, josta he puhuvat. No, presidenttinä, niin miten käyttäisitte armahdusoikeuttanne? En ainakaan asettaisi mitään numeerisia tavoitteita tai kiintiöitä. Mielestäni sitä oikeutta on syytä käyttää säästeliäästi. Toisaalta voin hyvin kuvitella, että on esimerkiksi henkirikostapaus, josta oikeus on joutunut lakia tulkitessaan langettamaan elinkautisen tuomion, mutta jossa tekoon liittyy jotain sellaisia nyansseja, jotka tekevät siitä inhimillisesti katsottuna ymmärrettävämmän kuin jostakin toisesta rikoksesta. Ja juuri tällaisia tapauksia varten armahdusoikeus presidentillä on. Olisitteko aika niukka siinä, tiukka vai laajempi skaala? No, aivan varmasti suhtautuisin erittäin pidättyväisesti sen oikeuden käyttämiseen. Me olemme perussuomalaisissa ylipäätään sitä mieltä, että rikosoikeudelliset seuraamukset ihmisen fyysisen koskemattomuuden loukkauksista ovat Suomessa luvattoman löperöjä. Ja kannatamme pikemminkin sitä, että rangaistuksia kovennetaan, sekä nimellisiä rangaistuksia että myös käytännössä sitä, että kuinka pitkäksi aikaa ihminen menettää vapautensa kajotessaan toisen ihmisen henkeen tai terveyteen. No, presidentillä on ollut Suomessa tapana edistää ilmastonmuutoksen vastaista työtä. Miten te toimisitte ilmastonmuutoksen vastaisessa työssä presidenttinä? No, presidentti voi esimerkiksi pyrkiä edistämään vihreän teknologian vientiä. Siitä hyötyy suomalainen yritysmaailma ja elinkeinoelämä ja suomalainen työ. Ja toinen on sitten se, että puhuisin presidenttinä maltillisten kansallisten ilmastotavoitteiden puolesta. Sekin on hyvä paitsi suomalaiselle työllisyydelle, niin myös globaaleille ilmastotavoitteille, koska on ilman muuta parempi, että
vaikkapa metsäteollisuuden tuotteita valmistetaan vastuullisesti ja puhtaasti Suomessa kuin vastuuttomasti ja vähemmän puhtaasti jossakin muualla. Tämä ei ole aihe, jonka täysin unohtaisitte presidenttinä. Ei tietenkään. Hyvä. Jussi Halla-aho, olemme tulleet siihen vaiheeseen tätä tenttiä, että aika on juossut niin pitkälle, että meidän on aika ryhtyä nostelemaan näitä ämpärikysymyksiä tähän tämän tentin lopuksi. Jokainen on nostanut täältä ämpäristä 5 kysymystä ja vastannut niihin. Aloitanko vaan. tästä? Minkä biisin tahdissa olisit halunnut tulla sisään tähän tenttiin? Se olisi varmaan Sabaton ja Resist and Bite. Siitä on hyvä meininki. Hyvä. Minkä biisin vedät karaokessa, jos on pakko laulaa? Teille tulee näitä biisikysymyksiä paljon. Joo. No en nyt oikein kovin mielelläni, mutta Summer Wine on sellainen, jonka olen muutaman kerran karaokessa laulanut. No niin. Ketä kotimaista poliitikkoa ihailet? No, niitä on tietysti paljonkin. Tietysti ne ovat pääasiassa sellaisia pitkään politiikassa toimineita henkilöitä, mutta kenet nyt uskaltaisin nimetä. Ehkä Helsingin kunnallispolitiikasta haluaisin mainita Harri Bogomolfin. Hän on sellainen henkilö, jota arvostan. Hyvä. Pelkäätkö luottaa ihmisiin? Tämä on kieliopillisesti huono lause. Pelkäätkö ihmisiin luottamista? No niin, hyvä. Sanoisin Tulee sekin paremmin. korjattua. Joo. Kyllä. Ei voi luottaa aukottomasti ihmisiin. Olihan se 5. Se oli 5. Joo, vielä viimeinen siihen päälle. Miten kierrätys näkyy arjessasi? No se näkyy kyllä aivan kaikella tavalla. Kierrätän erittäin huolellisesti kaiken kierrätettävissä olevan roskan ja pyrin myös mahdollisuuksien mukaan välttämään jätteen syntymistä, esimerkiksi käyttämällä kaikki vaatteet loppuun ja syömällä aina lautasen tyhjäksi ja ennen kaikkea välttämään ruokahävikkiä. Hyvä. Kiitos näistä vastauksista. Opimme taas uutta Jussi Halla-ahosta. Ja nämä grillit jatkuvat täällä ensi viikon alussa, jolloin täällä on Mika Aaltola lauteilla. Ja nyt kiitän Jussi Halla-ahoa tästä vaaligrillistä ja hyvää kampanjointia. Kiitos. Kiitos.